Moi ja tervetuloa kuuntelemaan Keto-tarinoita. Tämä podin ja YouTube-videoiden tekeminen on mulle ihan uusi juttu. Katsotaan, toivottavasti saan tästä laadultaan edes jollain lailla siedettävän kuulosta. Ja tosiaan YouTuben puolelle sitten vähän lisäilen kuvia mahdollisesti omasta elämästä ja tästä ketopolusta. Eli tarkoitus on puhua omasta ketopolusta, joka on alun perin alkanut jo noin, mitäköhän sanoisin, 2009 tai 2010, ihan tarkkaan en muista. Eli joskus silloin 2008 ehkä luin Antti Heikkilän Diabeteksen hoitoruokavaliolla kirjan. Ja siitä toki meni hetki ennen kuin se oma ruokavalio sitten niin kuin oikeasti muuttui. Eli ymmärrän sen, että se ei ole aina kauhean helppoa ruveta muuttamaan omaa toimintamallia, kun ei ole välttämättä niin kuin tilalle niitä uusia. Mutta joo, silloin siis tein itselleni sellaisen lupauksen, että mä kokeilen, mitä on olla niin kuin sokeriton noin vuoden ajan. Eli se oli vähän niin kuin tällainen uuden vuoden lupaus. Ja silloin jätin siis lisätyn sokerin, en laskenut mitään hiilareita muuten. Että en varmaan, silloin ei puhuttu mun mielestä kauheasti ketosta. Ehkä karppauksesta puhuttiin jonkun verran, mutta ei varsinaisesti niin kuin ketosta tai mitä se tarkoittaa. Ja siinäkin oli varmaan itselläkin vähän sellaisia ristiriitaisia juttuja, että miten toimia. Ja tosiaan mä oon siis taustaltani lähihoitaja. Nykyään en tee sitä työtä enää, mutta silloin tein vielä. Ja mähän ohjasin niin kuin ihmisiä koko ajan ruokavalion ja niin kuin elämäntapojen suhteen. Et mä tosiaan olen ollut monenlaisessa lähihoitajan työssä. Ja silloin sillä hetkellä, kun itse olin tässä tein tätä omaa ruokavalion muokkausta, niin olin siis mä olin niin kuin mielenterveyskuntoutusohjaajan nimikkeellä semmoisessa avohoitoyksikössä. Ja mä en muista nyt, missä järjestyksessä elämä on mennyt, mutta mä jossain vaiheessa silloin oli sellainen sivusto kuin Kiloklubi. Eli mä kuulun siihen porukkaan, jollekka on toitotettu, että älä syö rasvaa ja pysyt hoikempana, kun et syö rasvaa. Ja sitten mä rupesin täyttää tätä Kiloklubin sivustoa, jossa oli sellaiset, mä muistan vielä tosi hyvin, se oli sellaiset punaiset ympyrät, jotka muuttu pikkuhiljaa keltaiseksi tai vihreäksi, kun sait niin kuin tiettyjä ravintoaineita riittävästi. Ja mulla oli joka päivä liian vähän rasvaa. Siitä huolimatta, että olihan se rasva silloinkin jo niin kuin suosituksissa kiristetty, että älä vaan syö rasvaa, niin se silti näytti aina, että liian vähän. Eli mä en käyttänyt leivän päällä rasvaa, mä en käyttänyt paistamisessa minkäänlaisia rasvoja. Ja no, lihat oli niin kuin kana varmaan aina filettä ja sillain niin kuin pääasiassa varmaan tuli ne energiat niin kuin hiilihydraateista. Että mä söin aamuisin puuron. No siihen saatoin varmaan laittaa jonkun pienen margariini- tai voisilmän. En enää muista niin pitkälle mutta muuten en käyttänyt oikeastaan rasvoja mihinkään. Ja paljon söin leipää. Ja sitten mua niin kuin monesti ihmetytti se, että miten voi olla mahdollista, että mulla on niin kuin nälkä, kun mä syön aamupuuron. Ja sitten menen töihin. Meillä oli sitten aina töissä semmoinen palaveri siinä vähän suunniteltiin niin kuin työntekijöiden kesken päivää ja siinä oli monesti se kahvi. Niin mä saatoin syödä jo siinä sitten leipäpalan. Että se oli niin kuin tyyliin 2 tuntia aamupalasta. Eikä se tuntunut silloin mitenkään niin kuin erikoiselta. Että se oli tavallista siihen aikaan munkin elämässä. Ja sitten mä tosiaan niin kun jossain vaiheessa rupesin ihmettelemään, että kun mä syön aamupuuron, niin mulle tulee sitten vähän sellainen flunssainen
niiskuttava olo. Mä en heti osannut yhdistää sitä siihen puuroon, vaan mä niin kuin ajattelin, että meidän asunto on jotenkin homeessa tai muuta. Ja mä olin ollut sitä silloista työtä ennen niin hetken töissä sellaisen ihmisen kanssa, joka hänellä oli siis tällainen vilja-allergia. Ja hänelle tuli siitä, muisteleisin näin, että ihottumaa ja jotain muita tällaisia allergisia. En muista, tuliko niinku ihan tällaisia flunssan tyyppisiä oireita. Ja sitten mulle tuli mieleen tämä Antti Heikkilän kirja, jossa myös mainittiin sitä, että viljat voi aiheuttaa tällaista niin kuin limaisuutta ja räkäisyyttä ja pitää yllä tulehuksia. Ja sitten mä ajattelin, että mä kokeilen, että katsotaan, että mitä tapahtuu, jos mä jätänkin niin kuin aamusta ne viljat pois. Että mä en syökään puuroa. Ja se oli jo ensimmäinen sellainen haaste, että opetella niin kuin syömään jotain muuta. Että mitäs mä sitten syön. Se oli niin kuin tosi haasteellista. No sitten mä rupesin syömään, muisteleisin näin, että kaaliraasteita aamulla tai salaatti ja sitten joku liha tai kananmuna. Ja sitten mä yhtäkkiä huomasin, että hei, tällähän pärjää tosi pitkälle päivään. Että sekin oli sellainen niin kuin uusi juttu, että mulla ei ollutkaan nälkä niin kuin sinne töihin heti mennessä. Mutta niin kuin tosiaan sanoin, että kaikkia hiilareita en silloin jättänyt niin kuin pois, vaan että sitten mä kuitenkin söin vaikka iltapäivällä jonkun itse tehdyn rahkan, jossa oli maitorahkaa, kermaa ja sitten mansikoita tai banaania tai jotain muita marjoja, mutta en yleensä laittanut sit sinne enää, niin kun, että mä rupesin opettelemaan sitä, että mä en lisää sitä sokeria, niin kun meille tai ainakin mulle on niin kun opetettu jo pakasten marjoihin, että laitetaan niin kun hirveät määrät sokeria. Et mummo sanoo aina, että ei ne säily. Ja joo, mun mummolla oli paha diabetes ja hän menetti melkein näkönsäkin sen vuoksi, että oli jo sitten silmänpohjan rappeumaa ja muuta ongelmaa sitten siellä. Mutta niin ne oli niin kuin ensisysäyksiä, mistä sitten lähti, että mä jätin myöskin ne lisätyt sokerit pois. Saatoin varmaan vielä, niin kuin, mä muistelen, että mä tein sen lupauksen sillain, että jos joku tarjoaa sen kahvileivän vaikkapa, niin mä en jotenkin halunnut olla tyly, että mä en ottaisi sitä. Eli viikonloppuisin, jos me käytiin jossain kylässä, niin mä saatoin vielä syödä sen kahvileivän. Mutta että ne jäi sitten, se aamupuuro jäi pois, leivät jäi pois. Ja tietenkin meillä oli lähihoitajan porukoissa, niin aina se iltapäiväpulla tai keksi tai joku piirakka. Eli naisvaltaisessa työpaikassa niin löytyi myös niitä pullan ja leivän tai kahvileivän ostajaa tai sitten joku leipo. Mutta joo, ne jäi kaikki pois. Niin mä koin olevani niin kuin todella hyvässä vireessä. Ja toki sitten just se, että kun se Kiloklubin sivusto oli toitottanut sitä rasvattomuutta, että mä söin liian vähän rasvaa, niin mä rupesin lisäämään siis. Että mä lisäsin paistoin voissa tai öljyssä. Varmaan käytin jotain rypsiöljyä siihen aikaan. Ja otin kalaöljykapseleita. Ja mitäköhän, en varmaan kaikkia muutoksia enää muista, mutta pelkästään se, että mä jätin ne viljatuotteet pois, niin semmoinen flunssainen olo ja jatkuva kurkun karheus, niin ne jäi niin kuin pois. Sitten tosiaan tuli tämä sokerittomuus vielä, niin semmoinen 14 kiloa vuoden sisällä humahti painoa pois. Ja se aika pitkään sitten pysyikin siinä, että muutama kilo tuli takaisin, mutta ei ihan kaikki, että ne tuli nyt sitten
vähän myöhemmin, kun sitten elämäntilanteet muuttui ja musta tuli sitten yrittäjä ja tuli uutta perhettä siihen ympärille ja niin kun tosi moni asia muuttuu, niin sitten välillä tuntui, että ei ollut niin helppo pitää kiinni siitä sokerittomuudesta esimerkiksi tai mä olin siihen mennessä jo vähän enemmän tutustunut myöskin tähän muuhun hiilihydraatin vähentämiseen ja muun muassa peruna selvästi aiheutti niin kuin vatsan turpoamista, niin jätin niitä paljon pois. Enkä kauheasti tykännyt niin kuin gluteenittomista tuotteista, mutta niihinkin pikkuhiljaa tottui ja sitten vähän rupesi lipsumaan niin sitten tuli semmoinen 10 kiloa sitten takaisin. Ja nyt ollaan siis täällä vuodessa 25. Eli tästä nyt niin kuin niistä ensikosketuksista tällaiseen vähennettyyn hiilihydraattimaailmaan, niin on se ehkä 16 vuotta. Sitten on menty vähän enemmän ja vähemmän. Välillä syönyt paljonkin sokeria ja herkkuja ja muita. Että mä myönnän, että mä olen todella sokerikoukussa. Että jos mä otan sen yhden makean, niin sit mun pää sanoo, että no ei se toinenkaan haittaa. Ota vaan. Ja sitten se sanoo vielä, että no syö vielä tänäänkin. Että eilenkin söit, niin ei se haittaa, jos syöt tänäänkin. Että sitten taas palaat siihen. Ja siitä on tosi vaikea taas niin kuin irrottautua uudestaan. Et nyt on mennyt vähän just sillain, että esimerkiksi niin kuin viime syksy ja joulu ja kaikki niin meni, että en varmasti syö niin paljon makeaa kuin moni muu voisi syödä. Mutta sitten taas enemmän kuin kukaan ketolla tai millään että se on kumma, miten helposti siihen soljuu mukaan. Mutta joo, päästäänkö me ikinä tähän oikeaan asiaan, eli missä ollaan nyt, niin kokeillaanpas, että näin rönsyilisi. Ja mä varmaan tuosta historiasta niin voin sitten taas jotain palasia sieltä täältä kertoa, mutta tosiaan nyt sitten varmaan niin kuin sen oman voinnin ja tämän oman iänkin puolesta niin jotenkin herättelin sitä omaa ajatusta siihen, että miksi mä ketoilin tai olin VHH, mikä se nyt sitten onkaan ollut silloin aikaisemmin viralliselta nimeltään, niin että miksi mä niin kuin olin silloin, että miksi mä en ole enää. Ja mä vähän lueskelin sitä Antti Heikkilän kirjaakin uudestaan ja sit mä oon seurannut YouTubesta sellaista kuin Ari Miettinen. Hän on kuopiolainen lääkäri ja hänen puoliso Sari Sanon, jolla on Keto Coach Sarin valmennuksia ja hänelläkin on ihania ja hirveän kannustavia niin kuin videoita YouTubessa, joissa kerrotaan niin kuin hänen asiakkaiden kokemuksia ja niistä sai niin kuin sellaista ihanaa boostia, että hei, mäkin haluan palata tuohon. Ja nyt olisiko ollut helmikuun viimeiseltä viikolta tai helmikuun loppupuolelta rupesin sitten niin kuin ensin vähän vähentelemään niitä, mihin on tottunut. Mulla on vähän sellainen ajatus kanssa, että niin kuin ruokaa ei saa heittää roskiin, eli jos jääkaapissa tai kaapeissa on jotain, niin koitetaan niin kuitenkin syödä niitä vaikka hitaammin ja vähentämällä pois. Ja näin sitten tehtiinkin ja ruvettiin miettimään uudestaan, että mitäs niin kuin ruokaohjeita me nyt palautellaan sinne että päästäisiin tähän ketohommaan. Ja mä ensin meinasin, että mä en ota mitään valmennuksia siihen rinnalle, mutta sitten mä niinku ajattelin, että jos mä kuitenkin ottaisin, että antaisiko se niinku sellaista boostia, että sit
niin kuin oikeasti tulisi sitouduttua siihen omaan terveyteen ja omaan elämäntapaan muutokseen. Ja mua houkutti sitten tämä, kun tässä Sarin hänellä oli siis mainoksia tällaisesta VIP-valmennuksesta, joka kestää kuukauden. Ja sitten siellä oli se, että sieltä tulee niinku ruokareseptejä, koska mulla ja mä uskon, että aika monella on se iso kynnys siihen, että mitä syödä. Että ne menee vähän yksipuoleiseksi ne ruuat, sit, jos ei sulla ole oikein. Ja mä oon ainakin, kun mä oon yrittäjä itse nyt, niin mä en jaksa niin kuin miettiä, että kuinka mä sovellan sitä ruokaa niin kuin siihen ketoversioksi. Koska kaikesta voi tehdä ketoversion ja ohjeita on nykyään pilvin pimein. Mutta se, että sai ne ohjeet niin kuin suoraan valmiina, niin oli tosi ihana. Ja meilläkin on kyllä yksi ketokeittokirja ja on siitä tehtykin ja on tosiaan tätä keto kautta VHH-ruokaa syöty niin vuosia vaihtelevalla menestyksellä. Mutta joo, nyt siis aloitin tosiaan pari viikkoa ennen kuin tämä koko valmennus alkoi, niin sit olin jo tiukentanut aika paljon. Ja tähän vielä lisään, että mä oon pätkäpaastoillut ehkä noin vuoden verran. En mitenkään säännöllisesti, koska mun työajat kun ei ole säännöllisiä, mä en voisi kuvitella sitä, että mä voisin syödä vaan vaikka 16 ja 20 tai jonkun välillä. Että mulla on erilaisia päiviä ja mä syön silloin, kun on helpointa syödä. Että mä en voi niinku ajatella sitä, että mä kiristän sillain itteeni, että on oltava joku tietty aikaikkuna joka päivä. Vaan se aikaikkuna voi olla kello 14-20 tai välillä syön, niin kuin tänään olen suunnitellut, että syön lounaan ennen kuin lähden töihin. Eli mä lähden tuossa 12 ajeleen, niin mä varmaan 11:30 pintaan laitan ruoan lämpeen ja syön ennen kuin lähden töihin. Ja tuun sitten 8:30 pintaan kotiin, niin mä syön vielä silloin, jos on nälkä. Melko varmasti on. Mutta että mä vaihtelen sitä vähän sen, että sanotaanko, että 12 tuntia pyrin pitämään sen minimiyön ja sitten niin kuin nyt on maksimi ollut tällä viikolla 22 tuntia. Mutta että en tee siitä itselleni niin kuin liian vaikeaa, koska mä tiedän, että sitten tämä niin kuin jäisi tekemättä. Et viikonloppuisin esimerkiksi musta on aivan ihana syödä se aamiainen, että käyttää koira vähän kävelyllä ja sitten tulla keittelee kahvit ja syödä aamiaista. Ja mulla on sillain ihana tilanne, että mies tekee monesti myös sitä aamiaista sillä aikaa, kun mä oon koiran kanssa ulkona tai keittelee kahvit ja sillain, että mä pääsen aika valmiille. Ja senkin takia nämä reseptit on ollut nyt kivoja, koska meillä mun puoliso monesti tekee myös sen päivällisen. Että mä tuun yleensä vähän myöhemmin töistä, mulla on vähän pidempi työmatka, niin sitten mulla on niin kuin monesti se valmis ruoka täällä odottamassa, niin se on ollut helppo sitten, että mun ei tarvitse niin kuin etsiä valmiiksi hänelle reseptiä, kun hän voi katsoa kansiosta ja sitten tehdä sen ruoan. Mutta joo, mitäs tässä nyt on sitten kuukauden aikana muuttunut? Eli tänään on 9.4. ja siinä on vähän reilu kuukausi mennyt ja tosi monia uusia ruokia on nyt testailtu sitten tämän VIP-valmennuksen ohjeiden mukaisesti. Joitakin vanhoja ruokaohjeita on tehty sitten, mitä oli jo tuttuja ennestään ja tiedettiin, että on hyviä. Ja semmoinen aika iso muutos niin kuin koko jaksamisessa on ollut tai koko elämässä, että mä en ole vuosikausiin nukkunut, sanotaanko, että hirveästi niin 7-8 tuntia pidempään, niin nyt mua jostain syystä väsyttää enemmän. Mä en tiedä, onko se huono juttu, että mua väsyttää enemmän, mutta siis mä oon nukkunut useampana yönä niin kuin yli 8 tuntia tai ainakin sen 8 tuntia, joka on harvinaista. Mä yleensä niin kuin menen nukkuun vasta 9 ja 10 välillä ja saattaa kello soida jo 5 tai 6, mutta nyt mä oon niin kuin eilenkin meinasin nukahtaa jo sohvalle ennen 9. Ja sitten
sitten vaan siirryin nukkumaan sänkyyn. Eli nukun ehkä niin kuin sikeämmin, että se on semmoinen positiivinen muutos, vähän pidempään kuin ennen, joka on myöskin mun mielestä hyvä muutos. Ja sitten nälkä on vähemmän, että ei ole sitä just niin napostelun tarvetta, mikä sitten tulee tästä insuliiniresistenssistä ja insuliinin kohoamisesta, että kohta pitäisi taas olla jotain syömässä. Ja onhan se vähän tapakin, että jos on tottunut siihen, että iltaisin vaikka jotain napostelee, kun katsoo jonkun sarjan tai muuta. Ja sitten paino on pudonnut yllättävän paljon. Et mä just sanoin tänään puolisolle, että mulla ei ole ihan älyttömästi sitä ylipainoa kuitenkaan, niin mä en ole varma, että haluanko mä, että se niinku ihan kauheasti niinku, ainakaan millään rutiinilla putoaa. Et nyt on pudonnut siis jo 5 kiloa, eikä tässä ole mennyt kuin se noin 5-6 viikkoa kaiken kaikkiaan. Olen ajatellut, että se on aika nopea tahti, että en välttämättä halukaan, että se näin nopeasti putoo. Mutta niin kun, sehän oli yksi tavoite, että vähäsen, että mulla on se haave, että mä pääsen siihen painoon, mikä on ollut, kun me on mun puolison kanssa tavattu. Eli 10 vuotta sitten, niin siihen nyt on vielä muutama kilo jäljellä, mutta mulla ei ollut niinku kiire sen asian suhteen. Ja mä en yleensäkään koe, että liian nopeasti putoava paino olisi kauhean hyvä juttu. No niin, jatketaanpas. Mulla siis soi tuossa välillä puhelin ja lause katkesi kesken. Mä varmaan sen kyllä editoin pois sieltä, mutta ajatusainenkin katkesi, eli jotain puhuin siitä nopeasti putovasta painosta ja että onko se nyt hyvä vai huono, mä en tiedä. Mutta tosiaan niin kun, tarkoitus on nyt sitten jatkossa laittaa YouTuben puolelle niin kun jotain muutoskuvia aina näihin mun tarinoihin ja tehdä noin ehkä kerran viikkoon, kerran 2 viikkoon sitten jotain päivityksiä teille, että mitä on syönyt ja miten menee ja mitä ajatuksia, että saattaa olla vähän tällaista ruoka-ajatusta välillä, että osa pitää mua vähän tämmöisenä ruokanatsina ja mä voin sitä vähän perustellakin sinne, että miksi, mutta mä toivon, että jos eksyt kuuntelemaan mua, niin saisit sellaista innostusta ja kannustusta sit jatkoon myös itselle näihin itsesi hoitamiseen, sanotaanko näin, itsesi hoitamiseen, on se nyt sitten tätä ruokavalioa tai ihan mitä tahansa, mitä muutat, niin kannustan kyllä kovasti. Ja ihana, jos oot nyt jaksanut kuunnella tänne asti ja seurannut mun juttua, ja toivottavasti saadaan tästä pidempiä tai lyhyempiä videoita ja podeja sitten jatkoonkin. Mutta kiitän tästä hetkestä. Mun täytyy nyt ruveta siivoamaan, että mä kerkeen töihin. Mutta palataan taas. Moikka!